viime vuonna. Junille kun pääsee sitten vuorostaan suomalaismaista Aho läpi ja Aho niittaa numerot yhteen nollaan. Sebastian Aho ottaa siihen Sebastian Aholle ja tämä jatkaa laitaan. Nyt olisi sieltä täyttä päätä menossa jälleen Teuvo Teräväinen. Suomi tulee jopa kolmella kaata vastaan. Aho tulee sieltä, jättää takamiehelle loistavasti. Teräväisen toinen veto ja siellä on! Ja saman tien sitten jälleen Mikael Granlund eli joku tuonne maalin kulmalle. Kiekko on kuitenkin viivalla tällä hetkellä, niin kuin sieltä haetaan se seuraava syöttöpaikka. Ja loistava veto! Nyt se lähtee toimimaan ja Sebastian Aho tekee hit. Jossa laitetaan vain palikoita oikeisiin paikkoihin ja oikeisiin reikiin. Siltähän tuolla alkaa vähitellen näyttää. Sebastian Ahon spurttivoima on loistava. Kuinka hän irtoaa sieltä ja sitten tarjoilee. Ajatellaan, kun on pokavuoro tulla seuraavaksi paikalle. Ja nyt ovat jälleen Etelä-Korean pelaajat kyllä sananmukaisesti jättäneet Daltonin yksi. Sitten Michael Schmidt pääsee puolittain karkuun. Ja kyllä, tämän hän sitten osaa. Michael Schmidt pääsee karkuun. Siinä on jonkunnäköisiä tilanteita aikaan. Dalton katkaisemaan 10 sekuntia rangaistusta vielä jäljellä. Ja sitten tulee hieno tilanne Pesonen. Ja Pesosen syöttö on hieno. Ja jo kolmas maali alivoimalla tässä ottelussa. Ja että myöskin seurajoukkuessaan Jokereissa Anttila. Tässä työssä hän on kaikkein parhaimmillaan. Ja Pesosen veto lähtee. Ja sieltä tulee seuraava ensikertalainen, joka jysäyttää irtokiekon reppu. Etelä-Korea taitaa selvitä pelkästään sen perusteella. Eipä selviä vieläkään, kun purku on huono. Ja Rantanen pääsee kiekkoon. Ja sitten laulaa seuraavan kerran ränni siellä. Voi herran pojat sentään. Kasperi Kapanen vuorostaa sivalta. Ja kovaa painimista Pesonen, joka on todella kova työmyyrä. Ja nyt työmyyrä saa palkinnon itselleen 8-1. Mikkelissä rehdis, kun Suomi tulee seuraavaan hyökkäykseen ja hakee siitä keskustelta paikkaa. Ja siellä lepää, ja kukapa se muu tekee kuin Sebastian Aho. Järisyttävän kova alku tähän otteluun, 1-24 vain on. Pääseekö syöttämään, ja pääseekin Aho, ja vapaata tilaa on viivalla. Sieltä lähtee sitten seuraava veto, ja kyllä humahtaa. Ja nyt humahtaa sitten Miro Heiskasen veto, ja lisää, voisiko sanoa, Jormakka maalin eteen, Suomella ei kiekkoon ihan pääse. Ja sitten Jormakka tulee paikkaamaan Suomella uudelleen. Ja tulitus. Ja sittenkö seuraava tulee? Kyllä tulee. Ja nyt avaa tämäkin kenttälinen maali hanansa. Enää minuutin rangaistusta jäljellä. Ja Suomella koko ajan uusia miehiä. Ja sitten hyvänen aikaisen. Mikä on? Mikä tämä herra oikein on? Tällä hetkellä Teräväinen, Savinainen parkkeeraa maalin eteen ja ollaan takana toimistossa. Ja mikä maali! Sieltä tekee pienen harhautusliikkeen Teuvo Teräväinen ja Savinainen. Maalin edustalle Granlund tällä hetkellä maalin takana. Liukuvuorosta maalin eteen, Pokka kääntää sillä Aholle takaisin Granlundille. Ja ei, mikä maali! Ai, mikä maali! Voi pojan! Voisiko sanoa enää ovat aktiivisia tuossa Aho, Pokka. Nyt olisi yksi mies neljöstä poissa ja käytetään uudelleen sitten poikittain jälleen Aholle. Ai herranen aika, mitä mättämistä tämä on! Kerta kaikkiaan! Aho näkee jälleen loistavasti nousevan puolustajan. Sitten Nutivarra käyttää uudestaan Aholle viivalle. Ja Suomi tällä hetkellä melkeinpä leikittelee kyllä pelin aikana. Teräväinen maalin edustalle. Ja sinne menee seuraava. Sinne menee seuraava reppuun. Karmaisevaa jälkeä. Vetoa Richard Bugartsilta. Tämä 22-vuotias pelaajahan pelasi tämän kauden loppukauden Icebergenin joukkueessa. Siinä lähtee se veto. Ja hän pystyy sen Husson nollapelin nyt sitten rikkomaan. Eli Richard Bugarts. Muuta on selvä se, kun tätä ensimmäisen erän peliä katsoo, niin Norja on lähtenyt ihan mukavasti tähän otteluun mukaan. Sitten Aho pääsee täyteen vauhtiin tulemaan keskustasta, pelaa Savinaiselle. Savinaiselle tuli tälle ja siellä lepaa välittömästi. Välimatti Savinainen kajauttaa Sebastian Ahon syötöstä Suomen 1-0 johtoon. Oman maalin takana ja maalin kulmalta tulee ja siellä on iso poika on pitkän mailansa kanssa siellä. Ja Suomi menee 2-0 johtoon. Siinä Niklas Röst kyllä tekee karvaisevan munauksen ja pitkä poika tulee sieltä, niin sanottu korinalospelaaja tulee. Ja ensimmäisellä minuutilla heti aikaan tällainen kunnon vyöry. Suomi pääsee siinä vielä vaihtamaankin koko ajan. Sitten tulee seuraava laukaus ja sinne menee! Teuvo Teräväisen terävä ranne puhuu! Pääsee vetämään, Heiskanen käyttää kiekkoa nopeasti. Sitten seuraavaksi katsotaan tuota taiturimaista suoritusta. Kasperi Kapasen ilmiömäiset kynäilyt sieltä. Ja mikä tälli lähtee aivan yläpeltiin. Ja kyllä leijonat lyönyt karmaisevaa löytyy. Peliä pyörittämään ja yleisö kannustaa raivokkaasti Suomea tällä hetkellä. Teräväisellä vielä puolisen minuutin rangaistus edellä. Granlund, Nutivaara tällä oikealla puolella. Kapanen keskustassa on Rantanen maalin edessä. Ja sinne tulee syöttö ja Markus Nutivaara tulee ja lapioi sieltä kiekon reppuun. Sen kenttä pelaa jäälle ja kyllä on armoton vyöry. Saunassa on tällä hetkellä 150 astetta ja sieltä tulee nyt
sitten Mikke Granlund. Ja jo räpähtää sinne kuuluisaan yläpeltiin. Säteri torjuu tämänkin tilanteen ja kun Suomi pelaa tällä hetkellä hyvää omaa maalinnosta peliä, niin siitä selvitään. Väenalainen, hieno karvaus ja sieltä tulee takaa Sakari Manninen ja Väenalainen ja loistava maali. Aivan loistava maali. Yleisö alkaa taas vimmatusti elää mukana. Frans Nielsen, 50 sekuntia vielä jäljellä. Nielsen tulee siihen vetopaikalle. Ja nyt sitten, nyt hallin räjähtää, koska Frans Nielsen tekee ottelun avausmaalin. Erittäin tiivinä on Tanskan neljä siinä edessä. Se tietää, että sinne yritetään tuonne väliin niitä syöttejä. Nyt on loista paikka! Ai pojat, minkä löivät jälleen! Ja Sebastian Aho kiikuttaa reppuun. Niin kun vastaan se, sitten tulee Tanskalle jälleen puolitelle läpi. Ja jo Ville Pokka on mukana, kyllä. Ja ai, mikä virhe tulee. Nyt sitten Oliver Björkstrand iskee Tanskan 2-1 johtoon. Se tulee suustalla. Sitten on Nutivaaran vuoro. Ja nosto ja maali. Ja siellä on Mikael Granlund lapioi kiekon reppuun, kun 4-10 ottelu kolmatta erää on jäljellä. Kaksi viimeistä minuuttia käynnistyy. Kyllä tulee jäätävä loppu. Mikkel Böttger. Ai, mikä maali. Mikkel Böttger tarjoilee maalin kulmalla ja halli räjähtää. Viivalla. Pääseekö Aho sinne syöttämään? Ei, Dubois pääsee katkaisemaan ja Blažić sitten rauhallinen. Itse rauhallisuus tulla puolustuksessa, mutta tällä kertaa kuitenkin kiekko riistetään. Rantanen riistää sen ja siellä on Ranta. Sitten on Bajot. Sen jälkeen tulee Bo Horvat. Uudestaan Bajot. Kolmatta leikkinä Dubois ja nyt on aavistuksen verran Suomella kestänyt tämä homma ja sitten painuu kiekko vuorostaan Suomen maaliin. Lähtee sellainen veto. Rinnalle täällä on Eili Tolvanen juuri siinä paikassa, mistä hän niitä vetoja vetelee. Ja sitten Nutivaara vetolaata ja siellä on! Oi! Ja katsotaan, mitä tämä merkitsee, kun Suomella on maski pelaaja siellä. Oli edustalla, kun seuraavaa yritystä tulee ja sitten on jo paikka jo siellä! Ja Mikko Rantanen tykittää jo 3-1. Tämä on todella varsinainen rykmentti. Ja sitten vain juuri tätä. Nyt on pelattava. Nyt on pelattava tätä peliä. Siitä tulee Eli Tolvanen. Ja siellä! Sieltä tulee suomalainen nuori supertykki. Kanada tunaroi omalla alueella. OHL:ssä ja sitten vain uutta tulee. Sebastian Aho painaa sinne hyökkäysolle. Nyt on Leijonilla. Teuvo Teräväinen. Nyt tulee ruoskaa, pojat. Nyt tulee Vaateralainen. Niin hirveä ruoskaa, että joudutaan puukaato hommiin. Teräväinen iskee seuraavaksi. Tolvanen 1+1 tehopinnat ja nyt tulee Tolvasen vetopaikka ja siellä on välittömästi Eli Tolvanen räjäyttää. Kun 2,5 minuuttia vajaa on pelattu ottelun ensimmäistä erää, niin ensimmäinen veto tulee tältä hirmulahjakkuudelta. Ja tällä tavalla Suomi lataa sitten ensimmäistä kertaa. Kaksi mielenkiintoista 22-vuotiaista pelaajaa tässä kentällisessä mukana, kun aloitusvuoto tulee ja Jannik Scheidenberg pääsee sieltä viivalta pyykkäisemään. Sitten pitkä mailansa kanssa siellä on Anttila, mutta ei ole enää, koska Saksa tasoittaa. Tulee maalin taakse. Ja sieltä ensimmäisenä sitten kiekkoa rientää jälleen hakemaan saksalaispelaaja. Gruppi veto ja painuu verkkoon. Saksa siirtyy ottelussa 2-1 johtoon ja näin tulee Leijonille todella kylmää kyytiä. Aivan seisovin jaloin saksalaiset seisovat aivan paikoillaan, mutta tilaa ei tahdo löytyä suorille vedoille. Entä täältä sitten Granlund, yksi tolppaan tullut jo Aho väi ja siellä on! On tämä jumalaista touhua kerta kaikkiaan! Mitä ei tule. Sitten Kapanen pääsee täyteen vauhtiin. Ja nyt tullaan varmasti hyökkäysalalle. Ja Kapanen tulee pienestä kolmasta. Ja yrittää pujottaa sitä kiekkoa reppuun vähän kuin konsanaan 20. Ja pääsee sitten Dominik Kahu tulemaan. Saksalle 2-1. Ja seitäkö tulee? Kyllä. Järkyttävä vasta hyökkäys, josta Saksa iskee voittomaalin. Ja niin siinä vai käy. Minä. Markus Nutivaara pääsee kiekkoon, kääntää rauhassa vielä sinne maalin kulmalle. Savinainen ottaa taklauksia vastaan, ei käynyt vielä ja siellä lepää! Näin tulee Leijona ja rysäyttää kiekon reppuun ensimmäistä kertaa Yhdysvaltoja vastaan. Aho aloituksessa Nutivaara tulee sieltä kamppailemaan Conor Murphyn kanssa. Ja sitten on kiekko repussa. Voi herranen aika, kun tässä tapahtuu aivan loistavia asioita. Kyllä Sebastian Aho on nyt virittänyt itsensä. Ja sitten Kinkin torjuu ja nyt on maalissa ja siellä lepää. Kukapa muu siellä on kuin Mikko Rantanen maalin edessä. Tämä on lopun alkua. Veto tulee viivalta niitä, joita tässä on kaivattu ja sen jälkeen Mikko Rantanen. Manninen kiekkoon ja rauhallisesti keskustaan. Ehkä vähän vaarallisesti Manninen paikkaa kuitenkin itse tilanteen. Ja lähtee hakemaan sieltä hyvällä jalalla vapaata vetopaikkaa. Kinkin torjuu ja siellä!
siellä on! Sieltä tulee mörkö ja painaa kiekon reppuun ja se on pojat! Ja rangaistus vielä jäljellys. Valot palaa siis 6-4 vastailtavaa. Tietysti ainoa vaihtoehto, millä se pystyy kavennusta vielä yrittämään. Cam Atkinson, McAvoy. Sitten tulee Patrick Kane vuoro vetää ja Patrick Kane vetää. Ja nyt tulee sitten kavennus. Eli nyt se onnistuu tämä uhkapeli. Patrick Kane kaventaa, kun 8-2. Takoo siellä maalin edustalla tiukasti ja rajusti. Irtokiekkoon Tolvanen vetää vähän ohi. Savinainen maaliin kolmalla. Ja siellä lepää! Kasperi Kapanen niittaa loppuun. Vaan se menee viivalle McAvoylle. Tämä syöttö menee kuin vahingossa omille pelaajille. Ja sitten entäs Griderin vuoro. Häntä seuraa siinä Miikka Koivisto. Sitten tulee todella huolimaton pelaaminen. Sykeinen lähtee nyt vaarallisesti pelailemaan tuon. Ja Suomi pääsee ja Sebastian Aho. Ja niittaa siitä töjää niin kuin hän tekee. Ja siinä tulee suomalaista jääkiekkohistoriaa. Sebastian Aho. Omalla alueellaan, niin sieltä pääsee sitten väkisin tulemaan jälleen esiin. Rantanen jättää siihen Koivistolle. Koivisto loistava poikittain syöttö ja siellä lepää. Aivan ilmiömäinen syöttö poikittain sinne maalin edustalle. Näkyy vielä mainiosti, kuinka sveitsiläispelaat kaikki ovat tuolla samassa kulmauksessa ja Nutibar rajautuu. Loistava paikka ja hän tulee sieltä esiin ja sieltä se vain menee Leonardo Genunin jalkojen välistä. Sveitsiläiset itsekin katsovat, että missä se kiekko oikein on, mutta vielä maalin edustalle. Nutibar puolustaa loistavasti maalin edustan, mutta sinne painaa Andri Kettu välittömästi kimppuun ja pääsee sieltä irti ja pääsee maalin edustalle ja niittaa Sveitsin 2-1 johtoon. Ja niinpä sieltä ratkaisuvoimaa alkaa löytää muistakin kentästä. Siinä tuli ensin Nutivaara, tuollainen huolimaton purku, josta välittömästi sitten kaksinkamppailun Koivisto häviää käytännössä 100-0 tuolla kulmauksessa Verminille. Simon Moser tulee siellä heittämällä ohi ja jotenkin raskasta on nyt se pelaaminen ja peli on jo 3-1. Aivan hirveää pommia tulee, säteri torjuu suoraan siihen lapaan tulee. Simon Moserin veto lähtee tässä ja tässä näkyy hyvin kuinka täysin vapaana Gregori Hoffman on. Aho levittää, pyrkii levittämään Sveitsin neliötä, ei onnistu siinä. Ja hetken kuluttua minuutti on rangaistusta kulunut ilman laukausta. Sitten tulee Aho vuoro uudestaan, poikittain syöttö ja siellä on!